Jokilaakson Kultasormi, joka on rahalla nostanut junkkarit jääkiekkoeliittiin. 2 vuodessa joukkue on noussut kakkosdivarin pohjalta ykkösdivarin kärkeen, miljoonavelat on maksettu ja kiekkoilijat saaneet uuden hallin pääosin talkootyöllä. Markku tekee kaikki sponsorisopimukset, pelaajasopimukset, varustesopimukset, jotenka kyllä se näitä rautiohommia on kaikki. Ainoa mitä se ei pysty tekemään, niin on pelaamaan. Onko tämä kallis harrastus vai hyvä bisnes? Tämä ei ole kumpaakaan, tämä on hyvä harrastus ja kiekko tällä tasolla, tällä väestöpohjalla ei voi olla koskaan kiekkona bisnes, mutta se voi olla muuten tälle Kalajoelle bisnes jatkossa. Onko Kalajoella koskaan mahdollisuuksia nousta liigaa? Ei Kalajoella Kalalogena, mutta jos puhutaan tästä talousalueesta ja Kalajokilaaksosta, niin mä näen, että on tiettyjä edellytyksiä. Vuosituhannen vaihteessa? Vuosituhannen vaihteessa kyllä. Junkkarit on todellinen ostoseura, sillä vain 3 pelaajaa on kalajokelaisia. Valmentajan ohella suurin osa pelaajista on Porin Ässistä. Joukkueen menestys lepää kuitenkin nimikuulun ykkösviisikon harteilla. Kauden 101 maalista Jalosen kenttä on tehnyt peräti 67. Olet pelannut NHL:ssä ja TPS:ssä. Miltä tämä pelaaminen Kalajoella tuntuu? Kyllähän tämä täydestä työstä käy, että me on ammattilaisena täällä, että me reenataan 2 kertaa päivässä ja pelit on kovia. Monille liigajoukkueiden pelaajille divarissa pelaaminen onkin vauhdin hakemista takaisin liigatasolle. No kyllä täällä meillä tällä hetkellä Skalpasta on 2 pelaajaa hakemassa pelituntumaa divisioonan peleistä. Ja tää on nuorille pelaajille divisioona erittäin hyvä paikka. Se on väliporras A-junioreiden ja liigan välillä. Junkkarien menestymisen ratkaisivat ostopelaajat vielä monen vuoden ajan, sillä ensimmäisiä omia junioreita on odotettavissa ykkösjoukkueeseen vasta 3 vuoden kuluttua. Suomi-Latvia Joensuun kiekkopojat voitti KK:n 6-3 ja Centers Junkkarit 2-8. Tässä tärkeä. Junkkarit on jääkiekkoilun ykkösdivisioonan ehdottomasti värikkäin porukka. Joukkueessa vilisee entisiä maajoukkuepelaajia ja Kalajoki on kertaheitolla nostanut profiiliaan. Mutta Kalajoen raitilla liikkuu itsepintainen huhu, jonka mukaan parhaita pelaajia olisi kosiskeltu SM-liigaan vielä tälle kaudelle. On hiekka polttavaa, taivas punertaa. Edessäni puhdas meri on, lämpö auringon. Kalajoki on alle 10 000 asukkaan kunta, Oulusta runsas 100 kilometriä etelään. Maan kuulut hiekat ovat jo syksyllä lumenpeitossa, mutta sehän ei kuntalaisia kiinnosta. Kalajoella ei nimittäin tätä nykyään puhuta mistään muusta kuin jääkiekosta. Hyvä Junkkarit! Ne Junkkarit maali, pannaan taas verkko heilumaan. Junkkarit nousi keväällä ykkösdivisioonaan ja porskuttaa siellä nyt hyvällä menestyksellä. Sitä paitsi joukkueen kannatus on vahvalla pohjalla, ainakin jos on uskominen paikallisen huoltamon kahvilan pikagalluppiin. Kuinka tärkeä asia teille on Kalajoen Junkkarien menestys? No en mä tiedä tärkeä vai kyllä sitä aina otetaan monta päivää jo seuraavaa. Eli ne ovat niitä viikon kohokohtia? Totta kai. Paljonko sinulle tarvitsisi maksaa, että et lähtisi illan otteluun? Jaa. En mä tiedä, ei sitä oikein rahalla mitään sillä. Kyllä kai sinne tulee mentyä, jos vaan pääsee, ettei ole jalat poikki. Ne Junkkarit maali, pannaan taas verkko heilumaan. Syytä Kalajoen junkkareiden menestykseen ei tarvitse hakea Kalajokea kauempaa. Oman kylän poika oli valmis satsaamaan entiseen harrastukseensa. Elikkä oletko sinä se suuri ihmeiden tekijä? En mä ole mikään ihmeiden tekijä, mutta on koetettu vaan luoda semmoiset puitteet, että voi sitä laji harrastaa ja pelata kiekkoa divarissa. Onko tämä sitten eräällä tavalla pikkupojan täyttynyt unelma saada oma jääkiekkojoukkue omaan kotikuntaan? No, en mä tiedä, onko se sitäkään, mutta mä näin, jos otan Kalajoella jo, tää on matkailupitäjä.
Meillä on matkailu erittäin tärkeä ja täällä ei ole talvella mun mielestä yhtään mitään. Eli mä paantelen koko kiekkohommalla niin erittäin suuren sosiaalisen, tai annan erittäin suuren sosiaalisen arvon. Et meillä on kerran viikossa joku tommonen tapahtuma, missä periaatteessa joka savusta tällä kylällä niin tulee joku katsomaan sitä peliä. Ja ihmiset tapaa toisiinsa. Se on mun mielestä erittäin hyvä asia. Siis sinä oletkin hyvän tekijä, etkä rahan tekijä. No, asia voi näinkin ymmärtää. Kun kiekko jäähän kilahtaa, niin voiton tahto kasvaa vaan. Me kunniasta tultiin pelaamaan. Rautaa on ryhmätää, näin Junkkarit sai täksi kaudeksi nimekkäitä vahvistuksia. Haaviin jäi kiinni Kari Jalonen, Tapio Levo ja Toni Arima, entisiä maajoukkueen miehiä kaikki tyyniin. Eikä valmentajankaan pallilla istu jääkiekkoväelle ihan outo nimi. Sanotaan, että me on tehty kovasti töitä. Me harjoitellaan paljon 2 päivässä ja eletään muutenkin kuin urheilijat täällä. Ei, vaikka ollaan täällä mettässä, niin täällä tehdään lujasti töitä. Tarina kertoo, että sinä pidit sitä vitsinä, kun sinulle viime kesänä soitettiin Kalajoelta ja pyydettiin pelaamaan. Joo, kyllähän se totta oli, että olihan mä kuullut tämmöisestä paikasta kuin Kalajoki, mutta en ikinä ollut sitä rekisteröinyt mitenkään. Että tosiaan kun mä tästä kuulin ensimmäisen kerran, niin mä ihmettelin, että missä tämmönen paikka on edes. No miten stadin kundi on viihtynyt Pohjanmaan perukoilla? No tää on ollut erittäin mielenkiintoinen kausi. Tää on saanut vanhemmallakin vähän uutta heräämistä tässä, kun täällä on kaikki tää jääkiekon kanssa ihan uutta ja tää ihmiset, nää yleisö mikä täällä on ja tää Markku Rautio niin todella fanaattisesti on tässä touhussa mukana. Että kyllä täällä pelataan niinku ihan 1000 ja 100 jääkiekkoa tänä päivänä. Ja oma motivaatio riittää? Kyllä joo. Kyllä erittäin hyvin on riittänyt ainakin tähän asti. Ariman ketjun keskushyökkäjä Kari Jalonen on tehtänyt pisteitä ennätystahtiin. Ennätys jäänee kuitenkin saavuttamatta, sillä huhut kertovat, että mies on siirtymässä vielä tällä kaudella johonkin liigajoukkueeseen. Arvaus osoitteesta voisi olla vaikka Pori, Junkkarit on nimittäin Ässien farmiseura. Tähän ei taiteilijalta itseltään tullut kommenttia ja hetken tuntui siltä, että Jalos-ilmiö tarttuu koko joukkueeseen. Anteeksi, kysyn hetki aikaa. En mä osaa kuulla. Hyvinhän tuo käy. En. Illan ottelu Jokipoikia vastaan oli kovaa vääntämistä. Junkkarien toinen tsekoslovakialaisvahvistus Jan Jasko sai heti ottelun alussa kiekon suoraan kasvoihinsa. Bratislavan mies on kovaa tavaraa Kalajoella, eikä ihme. Pohjalaiset tuntuvat arvostavan edelleenkin perään antamattomuutta. Se on raakaa peliä tämä jääkiekko täällä Suomessakin. Niin, mutta se mielestäni jääkiekko on tarkoitettu koville miehille. Maali, te Junkkarit, maali, voitosta taas taistellaan. Hyvä Junkkarit! Maailmankisat